Torstain testissä grandiosa tuplasalaami. Tätähän minä jo näyttelinkin siinä, kipasin Niilo 22:n luona videolla. Joo, siinähän olisi yksi slaissi. Ei kun maistelemaan. Kumau. Kuumaa huumaa. Kyllä. Rapea pohja. Salaami maistuu ihan selvästi. Ylläri pylläri. Saakeli, että on kuuma. Onko se kun vasta uunista otin. Valkosipulikin hieman maistuu. Mitähän tää maksu? Jotain 2-3 euroa. 2 ja 3 euron väliin. En nyt tarkalleen muista. Mutta anteeksi. Meinasitte kaatua. Kyllä mun mielestäni tää on oikein hyvä kiekko. Tosin ei mikään hirveän iso ole, mutta eihän tullut nyt hintaakaan ollut, kun se jotain. Olisiko ollut 2,5 euroa suurin piirtein. Että ihan tämmönen mukava pienoinen huikopala. Siitä sitten habanero, hot sausea. Tää on semmoista sopivasti tymäkkää tavaraa. Saisinkohan minä tähän videolle pienet tipat tipautettua. Noin ja noin ja vielä. Tule. Noin. Ai. Tämä soossi, se on kuulkaas. Hyvää. Ei ole liian tulista yhtään, mutta kumminkin semmonen sanotaanko, että kurkkuun ei tule ollenkaan, mutta kieleen jää semmonen sopiva pienoinen kihelmöinti. Kyllä. Tämä homma toimii. Käykääpäs liiteristä ostamassa tämmöistä ja ei kun testailkaapas. Kyllä mä pistän grandiosan tuplasalaamille 3,5/5. Tämän kanssa pointsit onkin sitten jo 4,5/5.